Miesten superpesikseen runkosarjan ottelu Kepele Seinäjoki, me saatiin pelattua monivaiheinen, värikäs ja pitkäkin ottelu. Nähtiin vierailijat, vei lopulta pisteet mennessään Superin jälkeen, jaksoin 1-2, reipas 3 tuntia. Pelattiin kotijoukkueen pelijohtaja Juha-Matti Ranta. Siinä oltiin avausjaksolla hyvin pelin päällä, mitä sitten tapahtui. No joo, eka jakso oli kyllä meiltä hyvää peliä. Siinä oli yksi vähän heikompi ulkovuoro, mutta se ei siinä sitten lannistanut, vaan pelattiin sitten sen jakson loppu hyvin. Ja toisella jaksolla sitten vastustaja paransi huomattavasti. Mun mielestä meillä oli semmoinen niin kuin iskun paikka tuossa toisen jakson toisen täyttävällä, ja se oli sitten kyllä taas meiltä tosi heikko vuoro, ja sen jälkeen sitten vastustaja löi hienosti ja ansaitsi ton toisen jakson voiton. Supervuoro oli sitten, tai kaikki näki, että se oli meiltä heikko esitys ja heiltä taas hieno esitys, että 5-0. Eipä siinä Superista ei sitten jäänyt kerrottavaa. Onneksi tuli piste, harmittaa, ettei tullut enää. Vierasjoukkueen kohdalla kaava on sitten päin vastaan. Mikko Vainianpää avausjaksolla me jäitte kotijoukkueen jalkoihin, mutta minkälaisia palautepuheita siellä kopissa pidettiin toiselle jaksolle? Peli kuitenkin parantui. No, kopissa puhutaan mitä puhutaan, mutta olihan se ihan surkea, että me saatiin 2 harhoilla vielä siinä ekalla jaksolla. Kempele teki tilannetta ja löi pari juoksua ja sitten me pyöriteltiin 4-5 juoksua edestä. Se oli katastrofi ja siihen näiden 2-1 voitto, se on maksimisuoritus. Kotijoukkueen parhaana palkittiin Jani Lassila-Kunnari, 3 tuotua, 10 kärkilyöntiä. Millä mielin oman pelin osa tappio ei varmasti lämmitä, mutta miten oman osuus? Vähän tuntuu, että pää ei ollut tänään mukana. Lämmin keli söi aika nopeasti ropaasta mehut ja se oli aika pitkää peliä sitten, että hiastemponen peli ja 3 tuntia kesti, niin pisteeseen kuitenkin täytyy olla tyytyväinen, että tärkeitä pisteitä tuolla häntäpään taistelussa. Vieraiden parhaana palkittiin Ville Hotakainen, Kunnarin onnistui. Villekin lyömään, minkälaiset mietteet vieraiden leirissä voittojakauspisteet? No kyllä tuntui ekalla jaksolla, että oltiinko me edes pelaamassa täällä. Sen jälkeen sitten havahduttiin, että täällä on peli ja kivasti noustiin toisen jakson voittoon ja sitten superissa sattui menemään sitten ehkä vähän halvastikin, mutta kuitenkin meni läpi ja siitä sitten muutama lisäjuoksu ja isoja pinnoja myös meille. Kiva näin. Kiitoksia kaikille.